Eila-Kaisla on vuonna 1971 perustettu henkilöstöpalvelujen perheyritys. Toimimme valtakunnallisesti. Vuoden 2012 TEP-tutkimuksessa meidät arvostettiin korkealle ammattitaidossa ja luotettavuudessa sekä tunnettuvuudessa. Meiltä saa monipuolisesti osaajia toimistopuolelle, taloushallintoon, myyntiin ja markkinointiin, teollisuuteen. Sekä IT-ammattilaisia. Kuten tilaustaulusta näkyy, haamme IT-alalle monenlaisia eri osaajia monenlaisiin eri tehtäviin. Eila-Kaislan IT-yksikkö. Ohjelmojen tilaus. Selvä. C++. Toteutetaan. Hei, nyt tarvitaan C++-osaaja. Me täällä Eila-Kaislan IT-yksikössä olemme tottuneet hakemaan IT-alan ammattilaisia. Kun tilaus tulee, reagoimme nopeasti yli 10 vuoden kokemuksella. Henkilöitä haastatellaan laajalla kirjalla. Kaikki hakijamme käyvät läpi Eila-Kaislan laadukkaan haastatteluprosessin. Vasta kun olemme varmistuneet hakijan sopivuudesta tehtävään, lähetämme hänet eteenpäin asiakkaalle. Nopeus on valttimme. Hakuprosessimme on laadukas ja pyrimme aina nopeaan toimitukseen. Varmistamme aina, että kandidaatti vastaa haettua profiilia. Toimitamme resurssin valmiina käyttöön.